Terve vaan kaikille siellä. Tässä taas uusi video täältä toimintayksikkö vitosesta. Hohoi. Tällainen hiljaisempi päivä tällä kertaa. Tänään ei ole sattunut kovinkaan paljon vahdinvaihtojen välillä. Droidiarmeija on vetäytynyt, mutta saa nähdä kuinka kauan hiljaisuus säilyy, eli kohta alettaisiin tapahtua. Sektori 5. Tässä kapteeni Pakki. Kuuluuko? Kyllä, kaikki kunnossa. Hyvä. Jatkakaa. Kuittaan. Kuitti. Sää on ollut poikkeuksellisen hyvää tällä hetkellä. Ei ole satanut juurikaan. Toivottavasti teillä siellä on hyvät kelit. Olkaa valppaana, sillä koskaan ei tiedä mitä voi sattua. Oli sitten kotioloissa tai töissä. Jos tulee kysymyksiä, niin vastailen mielelläni. Mutta nähdäänpä uusien videoiden parissa. Se on moi moi. Taisteluyksiköt. Siirtykää asemiin. Käynnistäkää suunnitelma 36. Selvä, selvä. Selvä, selvä.